Mennään siellä edes. Mitä? Mä vessa. Niin. Kiva, kun just nyt kaikki naapurit tulis. Just tossa on sikkunoita, mutta ei toi riti taas kukaan siitä. Niin. Ai niin. Saanko mä avaimemmin meidän sisällä? Mitä, miksi? Me ei mitkä muuta. No emme jaksa odota. No en. Sitä on vielä toikin. No en mä voi kerätä tänne. Oot sieltä huomasta niin joo. Oh, joo.